Moi kaikki valkoiset vaan täällä. Ja. Mä varmaan esittelen tässä alussa nämä kaikki tyypit joten. Ja mennään nyt siihen. Siinä on kaikki hahmot, joita käytetään tässä videossa, paitsi yksi salainen. Se tulee näkymään tässä videossa jossain vaiheessa. Ja mennään suoraan videoon. Mitä? Ai, te ootte jo ulkona. Joo, me tullaan. Moi. Daisy! Mitä Vilmaa? Tytöt on jo pihalla, tuu! Okei. Me pitää pakkaa meidän kamat. Me pitäisi mennä hiljaa. Niinpä, äiti ei vieläkään tiedä mihin me mennään. Ei niin, mutta jos se herää ja kysyy, että mihin me ollaan menossa, niin sanotaan vaan, että me mennään ulos kavereitten kanssa. Vaikka tohon niinku puistoon. Puistoa? Miksi se vaikka tuo yhtä kahvilaan tossa? Okei, sanotaan, että me mennään tuohon kahvilaan. Joo. Papikafeeseen. Joo. Vilma, mä haluan tietää, mihin me tarvitaan tätä kirjaa. No, mä en tiedä, mutta meidän pitää kuitenkin ottaa se mukaan. Pistä se tonne kassiin, Daisy. Okei. No, mitä muuta me tarvitaan? No, oota nyt hetki, kun mä katon. Mä ainakin haluan tämän korun mukaan. Kai sä täytyy, että me käydään vaan kattoo siellä. No niin, mut silti, jos mä tylsistän tähän koruun, niin mä voin pistää ton toisen korun. Just. Okei. Nyt ei sit enempää. Tuu Vilma, mennään tästä ikkunasta. Toi ikkuna on liian pieni, Daisy. Mennäänkö vaikka tuolta keskikerroksen ikkunasta? Siellä on iso ikkuna. Niin. Totta. Jos sä otetaan laukun. Okei. Ota sä se hissi. Meidän pitäisi mennä sen kanssa hiljaa. Niin, eli pidä sun ääni matalammalla. Okei, mä voin mennä eka. Ota sitten takaisin. Okei, otan sit perässä. Joo. Kuka siellä on? Vilma, mitä sä teet? Niin juuri Vilma. Mitä teet? Daisy, tuuks sä? Kiva. Vilma herätti äidin ja Lulun. No. Alkokaa selittää, mihin te kaksi olette menossa? Niin just, alkokaa selittää. No, me ajateltiin vaan mennä... Me oltiin menossa tohon kahvilaan tossa vieressä, tohon papikafeeseen tossa koulun vieressä. Aha, selittääkin, miksi olette menossa ulos 9 lauantai-aamuna. Sori, mä tiedän. Mä tiedän, että me ei ilmoitettu, mutta me mennään nyt. Tuu Vilma. Joo, mä tuun. No, mene takaisin nukkumaan. Okei. Mistä oikeasti viipyy? Niin, Eerika on oikeas. Missä ne viipyy? En mä tiedä.
Siis sitten olisi pitänyt ottaa jo niinku 5 minuuttia sitten. Sori tyypit, että me oltiin vähän myöhässä. Meidän äiti sai tietää, että me lähdetään. Siis se sai tietää, että me mennään siihen hylättyyn taloon. Ei, me sanottiin... Mä sanoin Vilma. Daisy sanoi, että me mennään tuohon papikafeeseen. Papikafe on ihan surkea. Niin, Pinja on kyllä oikeassa. Mä tiedän, mut tulkaa nyt. Onko sä varma, että tää on oikein niinku turvallista? Vilma. Joo, tää on ihan turvallista, Eerika. Okei. Okay. No, tuttaks? Daisy. Mua pelottaa. Pinja, tuu nyt. Ei tarvi pelkää. Se on kuitenkin hylätty talo, niin ei siellä ketään. No, tuutteko te tässä? Juu, me tullaan. No tässä se nyt on. Tuutteko te? Vilma, mä en oo ihan varma tästä. Erika, älä oo tommonen nössö. Tulkaa nyt. Okei. Okay. Vilma, kanna sätä kun mä en jaksa. Daisy, sä oot laiska. Sä se tässä on laiskaa. Sä et oo niinku katsonut tätä. Se aukes. Tulkaa. Tulkaa. Wow. Tää talo on aika siisti hylätyksi. Niinpä, mut tulkaa nyt. Oh my god, tässä on sänky. Tää on aika oudon niinkun pehmeä ja niinku lämmin. Oikeesti. Wow. Tuutteks tää? Joo. Tulkaa. Täällä on rahaakin. Aika siistiä. Tää penkki on aika pehmeä. Wow. Ei tää ookaan niin kamalaa. Okei, Erika, mä menen ennen sua. Tänne tuli aika pimeätä. Mä tiesin, että oli huono idea tulla tänne. Mä otin taskulampun mukaan. Hyvä. Pistä ne päälle. Juu, se on täällä jossain mun taskussa. Noin. Päälle. Au. No tyypit, mennäänkö tutkii? Joo kai, mennään. Okei, jakaudutaan ryhmiin. Ryhmiin? Niinku me erotaan toisistamme? Niinku kaikki. Niin me kaikki. Ja mennään 2 eri ryhmään. Toinen ryhmä tutkii alakerran ja toinen yläkerran. Okei. Erika, Daisy. Erika, Daisy ja Nella. Minä. Jep. Te tutkitte yläkerran. Minä, Roosa ja Pinja tutkitaan alakerran. Okei. Tulkaa. Anteeksi, Erika. Ei se haittaa. Jakautukaa teidän ryhmiin nyt. Näin mennään vaan sitten. Nella, oota. Mikä toi oli? Siinä on Petsin vartalo. Toi on varmaan Kinuskin vartalo. Voi Kinuskin vartalo. No. Etsitäänkö asioita?
Ole Pinja hiljaa. Erika, mene. Joo. Toi Kinnuskin ruumis tippuu yläkerrasta. On aika varma, että se tippuu katolta. Mene nyt. Tää ei varmaan ole hyvä idea olla tää, mutta tulkane. Täällä on ruokaa. Outoa. Niin, tosi outoa. Tää ruokaa voisi olla vaikka kuinka vanhaa. Mä vesin vaikka täällä. Juu, mäkin. Täällä ei ole niinku yhtään mitään. Täällä on vaan toi takka. Ja ei mitään muuta. Tyypit, hei, mitä toi tuossa vaan seinässä on? Anna kun mä katon. Se on Betsyn verta. Verta? Kenenköhän? Verta? Jep, ihan tuorettakin. Hei, hetki. Kinuskihan kuoli niinku pari päivää sitten. Ei. Se kuoli niinku eilen. Niin. Tää oli sen verran tuoretta, että tää ei ollut ihan niinku sellaista kunnon märkää verta, mutta ei tää ollut silloin silleen kuivaakaan. Joten jep. Se oli Kinnuskin verta. Älä panikoi, Pinja. Niin just. Ei tää niin pelottavaa oo. Ai ei niin pelottavaa. Älä panikoi. Toi on Kinnuskin ruumis. Tuossa seinässä on Kinnuskin verta. Ja te sanotte, että älä panikoi. Siis mut miten tuo voi olla Kinnuskin verta, jos Kinnuskin vartalo tippuu katolta? Joku varmaan vei sen vartalon sinne katolle. Niin. Aika todennäköistä. Tää on kyllä oikeasti hyvää. Niinpä, yllättävän hyvää. Tää kakku oli leivottu niinku ihan just äsken. Aika outoa. No. Täällä ei oikeastaan ole niinku mitään. Mitä täällä on? Mitä täällä on vastassa? Ei mitään. Tulkaa tätä sitten alakerta hetki. Okei, kun täällä ei oo muutenkaan mitään. Joo, mä tuun. Miks mä voin liikkua? Sä et mene minne. Mistä toi ääni kuuluu? Se kuuluu yläkerrasta. Eerika on yläkerrassa. Mennä kattoo. Tuu, Pinja. Joo, mä tuun. Eerika! Mitä Eerikalle tapahtuu? En tiedä. Mitä ikinä se tekikään. This is impressive. Niin oikeesti vakuuttavaa. Okei, mä menen. Pitäis kaatua. Niin. Sä pysyt täällä. Mitä tääkin ruumissa on?
Onks kaikki hyvin? Juu, kaikki on hyvin. Missä Nella? Mun pitää hakea Nella. Mitä? Mut en mä uskalla. Tuu nyt, Daisy. Mut entä Vilma ja Nella? Mitä Pinjalle tapahtuu? Mä en tiedä, mut tuu nyt alas. Aha. Mitä sä täällä teet? Mä tulin auttamaan sua tekee sun työs. Voi ei. Nella! Onks Pinjalla kaikki hyvin? Miltä näyttää? Oh my god. Okei, Nella, lähetään. Mut Vilma on tuolla. No, mennään nyt. Vilma pääsee kyllä itekin. Kai sä tiesit, että se harrastaa. Kai sä muistat, että se harrastaa karate, jujutsu. Ja sehän on... Juu, mä kyllä muistan. Tuu nyt. Okei, mennään. Mä osaan tehdä mun työni. No ei selvästikään näytä siltä. Osaan tehdä mun työn nyt. Lähe. Hyvä on. Jos sä nyt niin osaat tehdä sun työs, niin tee sun työs mun silmien edessä. Mä annan sulle oikeesti potkut. Et sä pysty. Sä et oo pomo. Pomo on sairaslomalla. Ja mä oon varapomo. Niin mä voin erottaa sut. Mä en lähde mihinkään. Okei. Sut on erotettu. Mitä? Erotettu? Siis mä annan sulle potkut. Nyt häivy mun talosta. Mä sain potkut. Mä sain just postata. Mulla ei oo mitään paikkaa mihin mennä. Mun pitää vaan saada mun työ takas. Ja mä teen mitä tahansa, että mä saan sen työn takas. Mä olin paras murhaaja ikinä tästä ryhmästä. Paras. Okei, haluatko selittää kuka toi oli? Joo, se oli mun työkaveri. Okei. Haluaisitko sä olla meillä töissä? Miksei? Tästä ei sit saa kertoa kellekään. Okei, en kerro. Hyvä. Tuu tänne maanantaina. Sitten kun pääset koulusta. Tai sit sä vaan lintsaat. Lintsaaminen sopii maanantaina. Maanantaina lintsaat koulusta. Tuu tänne ja tapaat mun pomoa. Sanot, että sä oot täällä töissä. Okei. Tehdään niin. Hyvä. Nyt. Näkemiin. Näkemiin. Pakko sanoa. Sä oot hyvä murhaaja. Sä teit erittäin upeaa työtä. Näiden kaikkien murhien kanssa. Mä tiedän. Kun sä heikäsit Pinjaa. Mä oon yllättynyt. That was really impressive. Kiitos. Paitsi Pinja oli aina ihan sikaerastava. Kiitos sä toveits. Ei se mitään. Entä Erika? Kyllä se ihan kiva oli. Joskus se vaan kävi hermoilla. Juu, mä tajun. Mä lähden. Joo. Nähdään maanantaina töissä. Joo. Vilma, sä oot elossa. Joo, mä oon elossa. Te tunnette mut. Mä arvasin, että sä pysyisit hengissä. Joo, miten sä edes pysyit hengissä? No sanotaan nyt vaan. Mulla on mun tavat. Tavat.
jotka toimii aina. Okei, lähdetään kaikki nyt kotiin. Tuu Vilma. Joo. Ja se siinä tällä kertaa. Tykkääkää tästä videosta. Ja kommentoikaa, että pitäisikö mun tehdä part 2. Koska mä mietin vähän, että se voisi olla ihan hauska tehdä part 2 tähän. Mitä mieltä te ootte? Okei. Muistakaa tykätä ja tilata. Moikka!